Morjesta ja tervetuloa uuden testivideon pariin. Tällä kertaa on vähän erilainen testivideo, koska tätä on pyydetty tosi paljon ja tähän mä en olisi uskonut, että näinkin paljon pyydetään jotain vapea. Mä tilasin Pussitcomilta, tilasin tämmöisen vapen, mä en näistä siis yhtään tiedä niinku yhtään mitään, niin antakaa semmonen anteeksi, mulla on hajukaan mikä makunen tää on, mutta sen ainakin näkee täällä, että tästä saa 700 saanoita hönkäyksiä ja tää on ihan vitun hauskan näköinen tää, siis tulee mieleen semmonen purkkapaketti. Tulee mieleen tästä. Tää on täysin avaamaton, mä en tiedä yhtään, millainen se täällä sisällä onpi. Ja tämän mukaan tässä on 0 mg, niin se vissiin tarkoittaa, että siinä ei ole nikotiinia tai näin. No, asiantuntijat siellä päässäni, niin kertokaa mulle, että miksi tässä ei ole. Että, no, en tiedä. Mutta lähdetään avaamaan tämä pikkuruinen, koska tää ilmeisesti on hyvin pieni täällä. Hyvin pieni täällä kuitenkin, ja näin, ja tuleehan sieltä nytten. Siis nyt tulee väkisin purkkapaketti mieleen. Se on tämmöisessä hopeisessa paketissa, ja kuinkas mä tämän saan auki? Ah, siinä on tommonen suojalaudassa. Ahaa! Se on tällainen täällä. Kissat kattoo ihan mielissään sitten. Kato ruokaa. Ei ole teillä ruokaa. Tai... Tulee muuten vesimeloni läpi. Vesimeloni tulee hyvin läpi. Joo, niin on. Mutta ei ole sulle leikittävää. Mutta tää on tällainen, pikkunen. Tämmönen oikein pieni. Etpä tule! Et varppina tule! Paikka siinä. Et varmana tule. Kissa yrittää hyökätä. Joo. Ei siinä. Otetaan ensimmäiset hönkäykset. En oo, siis mä en kauheasti kyllä vähän niin mitään vapoja, niin... En tiedä, mitä tää kuuluu, mutta... Onpa pahan makuinen. Vesimeloni maistuu kyllä tässä aika paljon. Siis hyvin paljon maistuu vesimeloni. Kyllä, semmonen tulee siis oikeasti tästä läpi. Tää tulee pirun kuuma, niinku ruppee kieltä polttaa, kun ruppee imaansa tätä. Kato, nenäkin aukesi hyvin. Nenän kautta huivukset puhallutin. Okei, okay, mutta hei, siis jumalauta, että on vape pyydetty paljon. Kommentoikaa tonne alas, saatte myös laittaa luvan linkkejä, niin totta, että minkälaisia vapeja meikäläinen tilaa seuraavaksi. Mä tilasin tämän Pussitcomilta, niin. Ei siinä. No, mä en tiedä, pitäisikö tästä ottaa ihan kunnon hönkäyksiä, mutta mä en uskalla vielä imasta kunnolla, kun mä en ole muutenkaan mikään tupakkamies, mutta jos haluatte, että mä tuun lisää vapeja testaa, niin ei muuta kuin kokeilkaa vaan. Mutta tää on oikeesti ihan hienon näköinen, tämmönen pikkuruinen. Oikein tämmönen pikkuruinen. Älä väsinpä tuu siitä. Mulla on kissanpentu täällä. Kissanpentu täällä, niin se aina haluaa pitulla, mutta menee pois. Noin. Mut joo. Vesimeloni pukkaa aika paljon läpi. 0 mg ilmeisesti tässä on, kun niin tässäkin lukee. Ja voisin näitä vaikka jatkossakin käyttää vapea, että ei todellakaan silleen niin kuin mikään huono idea ole. Veike oli vaan tää paketti, tuli mieleen joku vanha purkkapaketti mieleen tämmöisestä, mutta hyvin veike oli ja maku on oikein vesimeloni tyyppinen ja näin. Ja pitäisi varmaan joskus ostaa semmonen isompi vape, niin voi sitten kaikkea nesteitä, koska tää ei ole vissiin semmonen, mihin nestettä saa. Ei, tää on varmaan semmonen kertakäyttöinen, niin pitää melkein testata niitä. Mutta tätä on pyydetty multa erittäin paljon, että testaa vapea ja näin. Niin, tässä nyt oli ensimmäinen vape-testivideo tänne. Et voitte linkata tonne alas jotain muita, niin meikäläinen sitten pistää tilaukseen. Mut hei, arvosanahan te tietenkin tälle odotatte. Mä annan tälle arvosanan 2/5, koska mä en ole vape-ihmisiä, mutta saatan tämmösiä ehkä testailla joskus. Mutta niin, 2/5 annan tälle arvosanan sen takia, koska ihan hyvin tulee se maku kyllä niin kun läpi tästä, mut mulla ei ole tästä niin kun mitenkään hirveästi sanottavaa. Koska en ole mikään vapen asiantuntija tai sähköröökin asiantuntija, mikä siis nyt oikein nimi onkaan. Mut niin, kommentoikaa tonne alas, että minkälaisia seuraavaksi testiin, niin meikäläinen pistää tuohon listalle ja siinpä et tule. Mene pois. No, tuleeko sinäkin sanomaan, että heippa katsoja. Tulepa sä nyt heippa katsoja, sanottu, katsottu. Heippa. Hyvä poika. No niin, kiitos kun katsoit tämän videon. Näen seuraavalla videolla. Moi.